kaikille! Eli me ajateltiin nyt vähän kertoa meidän kesälomasta, että mitä on tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan. Eli ensinnäkin me oltiin sellaisessa tapahtumassa kuin juhannuskonferenssi, että siellä on me siellä yövytään leirintäalueella ja sitten siellä on erilaisia tapahtumia sellaisissa isoissa teltoissa. Niin. Kokouksia. Joo. Ja sama mitä Samu sanoi, mutta sitten mitä mä en ollut missään kesätöissä, kun mä en vielä päässyt, vaikka siis kun mä en ole täyttää vielä 16. Täytän vasta tässä kuussa. Mutta sitten mä olin 2 päivänä siivoamassa mummulavaarilla, niin siivosin siellä, tai siis imuroin siellä, pesin pölyjä. Joo, ja sitten me mennään, elokuussa on noit häät, mun siskon häät. Meidän siskon. Niin meidän siskon. Joo, ja just mulla on ensi viikon maanantaina, eli ensi viikon maanantaina se lastenleiri. Ja sitten on nuortenleiri elokuussa. Me molemmat mennään sinne. Ehkä Samu tulee, mutta mä ainakin menen sinne. Mitäköhän muuta? Joo, ja sitten polttarit on. Joo, polttarit mun siskon. Meidän siskon. Tässä kuussa. Joo, mun synttärit. Joo, ja sitten kun Roosa menee sinne leirille, niin me mennään tuonne Kokkolaan pohvelikahvilaan. Joo. Ja sitten me ollaan kyllä oltu aika paljon meidän mummulla ja syöty sen kanssa jäätelöä. Ja pihalla ollaan oltu paljon. Ja kirpputöreillä on oltu paljon. Ja tänään me oltiin muuta tuolla kirpussa ja sitten käytiin ostaa karkit. Mä ostin sellaisen Twix jutun, missä on monta patukkaa. Ja mä ostin Dumle Mix. Joo. Ja sitten mä ostin siitä kirpputorilta semmoisen valkoisen mekon, missä on vetoketju tässä edessä. Joo. Tässä oli varmaan ihan tarpeeksi. Joo. Eli nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!